Kaikkonen. Se on Jaakko Tervo, kun soittaa hei. Joo, hei. Sanotko se sun syntymäajan? 13.8. ja 1974. 1974, joo. Muistatko sen loppuosan vielä siihen? Joo, se on 182. Mikä oli? 182. 18, mikä? 182. Mikä 82 K? Mikä K? Onko se pieni vai iso K? Mä en nyt itse asiassa tarkistaa. Jaa. Kuule, no mä otan sen myöhemmin selvän. Sanot vaan uudestaan sen K-kirjaan. Sano, hyvä. K, niin mä paan tää, joo. Joo, hei vaan. Niin mikä meillä on hätänä? No mulla on ollut nyt viikon verran tämmönen niinku nuhakuume. Viikon verran ollut sulla nuhakuume? Mulla on niinku... Minä päivänä se alkoi? No se alkoi tossa viime viikon tiistaina. Tiistaina, että se ei ollut maanantai. Ei. Ja ettei myöskään keskiviikko eikä mikään näitä tämmösiä. Ei, tiistaina alkoi. Tiistaina alkoi. Mihin aikaan muistatko, että oli? No, illan suussa siinä. Mikä on sun mielestä ilta? No se on... No kun mä mittasin kuumeen silloin 8 aikaa eka kerran ja silloin oli 38,5. 38,5. Joo. Ei sulla allergista puolta onko ollut? Onko sulla kissoja? Ei oo kissoja. Onko koiria? Ei. Hevosia? Hevosiakaan ei oo. Ei papukaijoja eikä näitä undulaattejakaan. No ei, ei oo. Ostaa. Mulla on velipoilla olisi myynnissä nyt undulaatteja. Se joutuu itse lähteen tuonne Vaasaan töihin. Niin sillä jäi 2 undulaattia, ne olisi nyt myytävänä. Kannattaisi aika varmaan halavalla nyt. Mä en tiedä paljonko sen sitä pyytää, mutta mä voisin puhua, ettei pyyä kauhean paljon. No mut hei, olisiko teillä mitään ehdotusta, miten mä hoitaisin tätä mun flunssaa, koska nimittäin... Joo. Mä joutunut töistä olemaan pois. Joka mehän voitais nyt puhelimessa katsoa tuo verenpaine ensin. Aha, joo. No mitenkä se? Oot ihan vaan nyt et puhu vähän aikaa mitään. Ja hengität ihan rauhallisesti. Noin. Vähän syvempää vielä hengitet. Joo. Ja nyt sitten hengitystä. Anteeksi. Joo, ei mitään haittaa. Yskin vaan, jos tuntuu siltä. Ja jos itkettää, niin itke vaan. Ei mua itketä, että ei. Joo, ettei jos siltä mentaalipuolella ei ole mitään. Eikä ei ole kettää. Ei. Ootapas nyt jo nyt. Ja nyt katsotaan. Niin sulla on yläpaine 290 ja... Alapainetta enää ollenkaan. Sehän on aivan kauhean. Joo, mutta ei siitä kato. Kyllä se voi olla vaan, että se flunssahormoni nostaa nyt sen. Että mehän lähettäis nyt sitä kautta sitä undulaattikauppaa hoitamaan nyt näin, että mä soitan nyt velipojalle. Niin se vois katsoa, että se, jos se antaa sen häkin siihen samaan. Voisin saada jonkun lääkkeen tähän mun flunssaan? Joo, kyllä siihen kannattaa melkein. Onko sulla sinne lähellä mitään apteekkia? On tässä tuo... Ootapa mä soitan siihen ensin. Halo. Halo? Joo, Kaikkonen isosta sairaalasta. Hei, onko sulla undulaatihäkkejä tai niitä, mitä ne syö, niitä murusia niitä? Siis tässä on... hei, tässä on Tervo. Anteeksi, mikä oli? Tässä on Tervo, hei. Joo, hei. Mikä sun syntymäaika oli? Siis mähän sanoin sen jo silloin alussa. Hei, onko sulla nyt ihan oikeasti tähän mitään? Mulla on nimittäin aika tukalat paikat. Onko sulla mitään oikeasti tähän jotenkin lääkettä? On, siihen, vaikka mitä siellä on nykyään paljon erilaisia. No, voisitko sä kertoa jonkunlaisen hoitokeinon tähän? Ota pepanttia sillä tavalla kouran silmään, että se just peittyy. Ja nyt pyyhit sen nenän sillä pepantteenilla. Ja sitten kato peiliin, että jos se alkaa punottamaan nyt... Sanoksi, että se tiistaina alkoi se homma? Jos se ensi tiistaina punottaa, niin sitten paat puuteria siihen. No. Niin se valkastuu kummasti sille. No, mutta eihän hyvä ainakaan rasvalla lähde mitenkään. Lähtee ilman muuta. Se vaan ottaa sen ajan, kun se potkasee. Selvä homma. Minäpä yritän sitä sitten. Ja soita, jos ei ala mitään, niin kyllä me täällä valvotaan. Selvä. Joo, hei. Hei. Olipa ärhäkkä tauti, pojas. Ärhäkkä tauti, pojassa. Pepantteeni nenään 2 kertaa viikossa. Joo, hei. Huh?